Näytän tällä videolla, kuinka helposti Fambitin käytön voi aloittaa Facebook-tunnusten avulla. Fambitin kotisivulta www.fambit.com voi rekisteröityä palveluun kahdella tavalla. Kannattaa käyttää Facebook-tunnusta, jos sellainen on. Aloitetaan rekisteröidyn napista. Tämä avaa sivun, jolle kirjoitetaan Facebook-tunnus ja salasana. Tarvitsemme luvan lukea Facebookista sähköpostiosoitteesi, asuinmaasi ja puolison ja lasten nimet. Paina Salli-nappia. Lopuksi lisää muita käyttäjiä perheeseesi. Voit kutsua muita Facebook-käyttäjiä samaan perheeseen kirjoittamalla heidän nimensä ja lähettämällä kutsun Facebookiin. Sillä on helppo kirjautua sisään tähän maan perheeseen. Jos olet Facebookissa jo merkinnyt puolisosi tai lastesi nimet, niin ne käyttäjät olemme jo automaattisesti kutsuneet tähän samaan perheeseen. Kun perhe on koossa, paina nappia Aloita Fambitin käyttö. Siinä olikin kaikki, mitä tarvitsee tehdä. Fambit on valmiina perheettäsi varten.